No, ystävä. Ystävä. Lähettäisikö me tänään yhdessä päiväkävelyyn? Mitäs? Täältä tulee pingishirmu. Hei, Toni! Aamiaiseksi kelloks Frostflakes-muroja, eikö niin? Hyvä! Frostflakes-murot ovat sokerihuurrettuja maissihiutaleita ja niistä saa puhtia pelata. Niin kuin minä. Katsokaapa tarkkaan! Ja minä olenkin hurjan hyvä. Aloita päiväsi tarmolla, kelloks Frostflakes-muroilla. Maistuvaa kesää. Kesää joka makuun. Evääksi aromimokkaa. Mehukatti mehuja. Kokkibroilerin paloja ja broilerimaustetta. Retkelle. Mökille. Kaikki tosi halvalla matkan varrelta E-myymälästä. Hey, tell! Kesän 3 kovaa. Beach Club, City Lights ja Modern Love. Mukana Modern Talking. You're my heart, you're my soul. City Lights. This is the right night for loving. Bogar. All the best girls, all the best. Nyt sykkii Beach Club. 3 kovaa. Keitel. Kesän riemukkain uutinen sinulle, joka olet ostamassa uutta autoa. Tämän Suzukin hinta on hätkähdyttävästi alle 40 000. Tee nyt nopea päätös. Suzuki. Hypnoosimurhaajat iskevät. Maksoi mitä maksoi. Kesän kuuma kirja on pakko lukea. Maksoi mitä maksoi. Vain 49 markkaa. R-kioskista. Seikkailut kesän kun sua odottaa. Yhtään et hetkeä hukata saa. Ihanat kuvat kun tallelle jää. Fuji! Muistat värittää. Hae lomafilmit R-kioskista. Paljon halpaa pakastukseen. Halpoja rasioita, halpoja pusseja. Säästö alkaa Ässällä. Pakasta mihin pakastat. Saat mieleisesi säästöhinnalla Ässästä. Sillä S tarjoaa aina monenlaista laatua halvalla. Myös kerta-astioita. Talouspaperia. 3 halvalla. Vessapaperia. 3 halvalla. Pesujauhetta. 3 halvalla. Naisille siteitä 3. Vauvoille vaippoja 3 halvalla. Että saisit juuri sitä, mitä haluat. Säästöhinnalla Ässästä. Uudet perunat, meijerivoi ja Valion silakkamarinadit. Suvisuomalainen kesäateria. Jo on silakka jalossa muodossa. Kuvaa kesämaailman suosituimmalle filmille. Kodak. Kaikilla on klippa, kun kaikki juo jappaa. Alkoholin jappaa. Kun kaikilla on jappaa, niin kaikilla on klippaa. Alkoholin jappaa. Hei, onko täällä se K-kauppa jossakin lähellä? Tuollahan se on, kylällä. Muutama aeronveto tuohon suuntaan. Jaha, kiitos. No niin, täältä sitä kalaa. K-kauppa on aina lähellä, keskellä kesää ja kylää, missä sitten souteletkin. Jokainen valistunut kansalainen on jo vaihtanut tähän maukkaaseen kestisnappiin. Kesti. Jo kansan sivellisen ryhdikin vuoksi. Serlan kuuluun pehmoiseen perheeseen syntyi baby, Serla baby. Silkin sileä, pehmon pehmeä. Ja mikä ainutlaatuista, siinä on alinna pitävä muovikerros. Syntyi uuden sukupolven vaippa, Serla baby.
Tule kylään Jyväskylään. Hae asuntomessuilta uusia ideoita asumiseen ja rakentamiseen heinä-elokuussa. Jyväskylässä viihdyt muutenkin. Miehen mittainen. Koff 1. Nyt iso lomakisa Volkswagen liikkeissä. Tule ja koeaja uusi tai käytetty. Volkswagen. Palkintoina upeita Kreikan matkoja. Nyt iso lomakisa. Tule ja koeaja. Volkswagen liikkeessä. Rasioita, joita ei ole tarkoitettu monivuotiseen käyttöön. Pakasta jääkukka rasioissa. Ne kestävät vuodesta vuoteen. Jääkukkaa voit käyttää aina uudelleen ja uudelleen. Jääkukka. Sepä on tekniikkalaji. Monet luulee, että se on voimalaji, mutta se on tekniikkalaji. Se, mitä aivoista juoksee tuohon vasaran varteen, niin se on tärkeää. Mä oon katsellut vanhojen seppien työntekoa ja sitten haastatellut niitä ja sitten mä oon harjoitellut ja tutkiskellut itse, kuinka se onnistuu. Se täytyy itse niin kuin selvittää itsellensä, ei sitä kukaan pysty suorasti opettamaan. Osaavien ihmisten käsissä on myös kahvin tekemisen taito. Hieno ja täyteläinen juhlamokka. Tietysti Paulikin. Suoraan aikojen alkuhämärästä tulevat mahtavat mammutit. Näe aidot mammutit ja paljon muuta. Suuressa mammuttinäyttelyssä heinäkuussa Dipolissa. Uudet Rosenlew teopakastimet. Nyt tarjoushintaan erikoistuneista Rosenlew-liikkeistä. Hei, tätä sä et olekaan vielä maistunut. Mitä? Hilda, jäätelöä, latteilua, kinskia, Hilda. Juhlavuoden uusi jäätelö. Hilda. Tule. Hilda odottaa sinua ärkioskilla. Otatte katosta lattiaan. Tingitään mistä tingitään, mutta ei puhtaudesta. Ja tytöt pesevät matot. Mikäs unohtui? Mäntysuopa. No, mikä se on? Havin mäntysuopa, se alkuperäinen. Hot hits! Mukana Pia Zadora. Billy Ocean. Wake up and suddenly you're in love. Commodore. Ja muita huipputähtiä. Osta Hot Hits. Kesän kuuma hittikokoelma. Kaupan hinnat leikattiin, taattu laatu säilyy niin erilaisiin. Nyt on helppo ostaa järkevästi kaikki samasta paikasta. T-kaupasta saat talouden perustarvikkeet pohjahintaan. Yli 80 tuotetta pysyvästi leikattuun hintaan. Ja samalla voit käyttää hyväksesi päivittäisiä tarjouksia. T-kaupan leikatuissa hinnoissa on järkeä. T-kaupassa teet kauppasi, on siellä reilu meininki. Tämä Matin elämä, se on ollut vaihtelevaa. Ei ollut onni ikuista Eevan kanssa. Eikä Ulla. Eikä Maija. Mutta Mattihan ei periksi anna. Niin, on kaksi asiaa, joita en vaihda. Toinen on tämä Turun sinappi.
Ja toinen. No joo. Serla jääpalapussi. Täytä, sulje, jäädytä ja käytä. Kätevä Serla jääpalapussi. Like a dream running through your mind, sliding through another time. Then your heart starts to race like you're moving through space, feeling good, feeling great, feeling fine. How is it when you want to feel refreshed? How is it that when you're thirsting for the best? How is it the biggest taste you'll ever get? Coke is it. Coca-Cola is it. Rakkaus on Veera Teleniuksen uutuuslevy Sydämen ääni. Tanssita mua ikuisesti. Ja Eurohits, 16 alkuperäistä superhittiä. Osta kesän suosikit Eurohits ja Veera Telenius. Kodintekniset asiantuntijasi tekniset yllättävät taas. Sanio. Vuosikymmenen Sanio-laturitarjous Sanion radionauhurin ostajalle. Sanio. Blaupunkt. Mitä enemmän kuuntelet, sitä enemmän arvostat. Hanki saman tien Blaupunkt, Autohifin ykkönen. Teknisetelillä tekniset liikkeestäsi. Kun koko perhe matkustaa, kannattaa laskea millä laivalla lähtee. Muista leppoisat päivävuorot. Astu laivaan. Kesäehtoota suomalainen ja tervetuloa suureen seurapiiriin. Ja kun ei kalaa syö, niin nyt on aika tilata seura vaikka tällä huippuedullisella tarjouksella. Hevonenkin lähti kesälomalle, mutta osallistumalla seuran kilpailuun voit voittaa tämän Mersun, ettei tarvi kesällä kävellä. Tule mukaan. On Korsa mulle kuin ystävä. On Korsa toiveiden täyttäjä. Mun korsani, kun korsani, kun korsani ja mä. On Korsa kuin hyvä ystävä. Kun lähteen raikas lahtelainen on paras seuralainen, siis lahtelaista totta kai. Nyt Instru tarjoaa ilmaisen näöntarkastuksen kaikille suomalaisille sekä erän kesäkehyksiä vain 130. Siis ilmainen näöntarkastus ja eräkesäkehyksiä vain 130. Tule missä oletkin. Instrussa nähdään. Vihreän koulutus Venäjän puolelle Haalien 832. Tärkein oli unohtua. Regina, sinulle nykyaikainen nainen. Tervetuloa Perunatorille ässää. Perunoita. Uusia perunoita ja silliä. Tällaisilta ne maistuvat vain kerran vuodessa. Ja tämä on vasta alkua sille, mitä kaikkia löydät Ässän kesätorilta. Säästöhinnalla. Muista ottaa mukaan S-suvisetelin, niin säästät vieläkin enemmän. Hitit! 13 kuumaa kotimaista! Popena! Pitää kuuma kesä ja mä aion elää sen. Eppu normaali, J. Karjalainen! Yö! Apua, orkesteri! Siellä on veljet, Pateet, Saara! Lemmen taivaaseen Hitit! 13 kuumaa kotimaista! Osta! Tunnus, jonka useimmin kohtaat. Joka puolella Suomea. 450 huoltamoa, 250 seteliautomaattia. Edullista Shell-bensiiniä. Yötä päivää. Superpesu. Superhuolto.
Shell-tuotteet. Supertarjouksia. Johtavan voiteluainevalmistajan tieto ja taito. Maan johtavalta. Shellistä. Kesän 1985 huipputapaaminen. Valtakunnan ykköset. Vihdoinkin yhdessä. Äänettömästi ajatteleva Electrolux jääpakastuskaappi nyt. Nähtävissä, kuultavissa ja ostettavissa. Expertiltä koko Suomessa. Kesän riemukkain uutinen sinulle, joka olet ostamassa uutta autoa. Tämän Suzukin hinta on hätkähdyttävästi alle 40 000. Tee nyt nopea päätös. Suzuki. Apu uudistunut on. Puhelinluettelon verran enemmän luettavaa vuodessa. Tilaa sinäkin apu, kun saat avulta kirjeen tai... Asiamies kun sulle soittaa. Tilaa apu ja vastaa yes. Kun mä maitoa juon, mä muistan sut ja hetken tuon. Sulle sanoin näkemiin, lähdin maalta kaupunkiin. Mä sanoin sulle terve vaan, tuskin enää tavataan. Mä kirjeitä en osaa kirjoittaa, panen maitoa tulemaan. Vaikka kaupungissa kaikkea on, ehkä kuitenkin oot onneton. Sua ajattelen mä aina vaan, jos pääsisit tulemaan. Aina kun mä maitoa juon, mä muistan sut ja hetken tuon. Sulle sanoin näkemiin, lähdin maalta kaupunkiin. Sä sanoit mulle terve vaan ja tuskin enää tavataan. Sä kirjeitä et osaa kirjoittaa, panit maitoa tulemaan. Vaikka kaupungissa kaikkea on, kuitenkin olin onneton. Sua aattelin mä aina vaan, päätin lähteä tulemaan. Kodin rakentaja. Unelmasi on toteutumassa. Tästä Rautian tietopaketista saat myös neuvoja rakentamisen eri vaiheisiin. Nyt on aika tilata yksilölliset Alavuuden alfa-ikkunat, taidolla tehdyt alfa-ulko-ovet ja hyvännäköiset, kotiisi kauniisti sisustavat, huulletut, alfa-laaka- tai peiliovet ja saunan ovet. Vain valtuutetuista Rautia rautakaupoista. Pyydä tarjous. Kodinrakentaja. Rautiasta saat nyt eväät rakentamisen alkuun. Käy hakemassa. Täydennä nyt komerosi hyvillä tarjouksilla. Hintaetusanomat on ilmestynyt. Virkistystä aamiaiseksi. Lämmikettä pakkaspäiväksi. Ja ateriaksi edullinen seitivuoka. Sokoskokkien vihjeitä lisää ruokapostista. Ja iltapalaksi reilusti voileipää. Kultaleiman tuoretta vakkaleipää. Ja päälle OK lauantai-makkaraa. Huomenna superhintaan. Sokoksesta. Uusi kuvasto on jo postissa. Hyviin hetkiin. Hobby Hall. Parhaisiin hetkiin. Pehmeäpahtoinen kultamokka kahvi. E-kaupasta. Se siivossa lattiakin on Ullan ja Jarin jäljiltä. Joo, ja puhdistaminen voisi olla hankalaa, ellei sitä olisi vahattu. Todistaaksemme tämän teimme kokeen. Vahasimme lattiasta toisen puolen, toisen jätimme ilman vahaa. Elämä jättää jälkensä ja lattia likaantuu. Kun tulee jälkien korjaamisen aika, vahattu lattia on helppohoitoisempi lattia. Oho, kyllä lattian vahaus tosiaan säästää vaivaa. Johnson vahoista löydät oikean jokaiselle lattiatyypille. Tosi on niin makea, niin mehuisa hedelmää. Osta marok, maista
Se on tähän aikaan päivästä ihan pakko saada jotain suuhun. Snickers on hyvää purtavaa, täynnä pähkinöitä. Sillä pärjää kivasti ruoka-aikaan asti. Toffeeta, paljon pähkinää ja maitosuklaata. Snickersillä pärjää. Välipalaa. Se on täynnä pähkinöitä. Nyt eksperteillä raju Panasonic-startti. Panasonic huippuvideo, täydellinen infrapuna kauko-ohjain, 8 tunnin yhtämittainen nauhoitus, 8 ohjelman ajastin, loistavat erikoiskuvaominaisuudet, painevallettu metallirunko. Nyt 5490, 22-tuumainen Panasonic Väri TV, automaattiviritys, ääniteho 10 wattia ja 2-tiekaiuttimet. Nyt 2690. 3 tunnin Scotch VHS videonauhat uloskantohintaan 49 markkaa. Kisaratkaisu on tämän oven takana. Ahvenanmaan auringossa leudon meri-ilmaston voimistamassa maaperässä kasvaa taffelperunaksi kelpaavaa parasta perunaa. Taffel Ranskan perunat kypsyvät uunissa hetkessä valmiiksi. Päältä rapeiksi, sisältä pehmeiksi. Äiti, mulla on nälkä. Wow, mitä ruokaa! Taffel Ranskan perunat vain suikaloidaan perunasta. Taffel Ranskan perunat, parasta Ahvenanmaan perunaa. Ei ihme, että niin monen suosikki on Daim. Ehkä täysin eläkkeelle, eläkepäiviä viettää. Luulisin ainakin. Se on sellainen rahasumma, että ei sit enää vissiin töitä arvaisi tehdä. Stoppi ei petä. Vaikka vastassa ois ketä. Stop. Nopea erikoisaine WC-pöntön puhdistukseen. Sanilav. Ja nyt myös Neste Sanilav. Ennen mummon omat marjakeitot, mustikkaa, mansikkaa ja raparperiä. Nyt marjakeitot Valiosta. Hyvä kun perinne jatkuu. Joko sulla on VIP-videoklubikortti? Se on kuule aikamoinen väline. Sillä pääset mukaan seikkailuihin, kauhuelokuviin. Ja myös romantiikka on tarjolla. Pääsit mukaan laadukkaisiin videofilmeihin. Tule R-kioskin jännittämään elokuvamaailmaan. No, otatkos klubikortin? K-kaupan ruututarjous huomenna, olkaa hyvä. Iso tölkki Diva-persikoita, vain 5,95. Aurinkoisesta Kreikasta, vaikkapa kakkuihin tai jälkiruokiin. Diva-persikat K-kaupasta, olkaa hyvä. Kevyt ja voimakas. Kansainvälinen maku. Light 1. Ainoa lajissaan. Lipton's tea, best tea in the world. Tehdä ja sympatia Lipton.
Uskomaton Ford Sierra nauttii ajamisesta, kun ajat niin uskot. Super Sierra. Kanssakäyminen on aina vienyt kehitystä eteenpäin. IBM:n kautta Suomella on suora yhteys maailman johtavaan tietotekniikkaan, järjestelmiin, koulutukseen, tutkimukseen. Suomen menestys tarvitsee kansainvälisyyttä. IBM. Ihmisille, joilla on tavoitteita.